valmista. Aloitetaan lehdistötilaisuus paikalla FC Lahden puolelta. Päävalmentaja Toni Korkeakunnas ja maalintekijä Jani Tanska ja Ongelta Seppi Kuntsi ja Henri Aalto. Ja aloitetaanko tällä kertaa valmentajien kommenteilla? Toni, kommentit tästä pelistä. No kaikki näki, mitä siinä tapahtui siinä pelin alussa, että kaveri sai vähän tota helpon maali ja vähän konseptit meni vähän aikaa sekaisin, että Jaro prässäsi tänään tosi kovaa, jäi hyvin tässä alussa, me ei saatu sitä meidän viime pelin flowta oikein löydetty, emme päästy samalla pelaamaan, ei ollut semmoinen samanlainen iloinen esitys meiltä kuin viime peli kotona ja tietysti on vastustajakin hyvyyttä. Prässäs aika hyvin ja aivokkaasti. Tokan puolella, mitä Petämyös peli mun mielestä meni, niin sitä ehkä enemmän se kääntyi meille. Mutta kaiken kaikkiaan ei ollut meiltä jälleen kerran Tapiolassa, se ei saatu parasta itsestämme irti, niin ei se varmaan sattumaa. Että meiltä levot on vähän semmoinen ei niin tasapainoinen esitys kuin mitä meillä on viime aikoina ollut. Että niin kuin toki pelin lopussa taas oli 3 pistettäkin tarjolla, että musta on vastustaja maailmasta torjun hyvin läpi aina, että mutta semmoinen, mulla jäi semmoinen aika sekava kuva tosta pelistä, ei ollut semmoinen meille tyypillinen peli, mutta mikä oli positiivista, että erikoistaan tehdä maali ja maalintekijä pyysi tuossa palaverissa, että voitaisiin kantaa kulmiin väliin vähän ulospäin. Mun mielestä ihan hyvä idea kaverille. Että Jani saa siitä maalia sieltä pisteeksi vielä pelin. Se oli positiivista, että me ei ole pitkään aikaa tehty erikoisesti tästä maalia. Se oli hyvä juttu. Jäi vähän semmoinen, pitää katsella niin rauhassa taas. Nyt on jopa viikko aikaa seuraavaan kamppailuun, tässä kerkeä taas ehkä vähän annonsoimaan paremmin ja taas miettiä, että mitä pitää parantaa, mutta että sekava esitys. Kiitos. Sefki, kotijoukkueen näkemys pelistä. Ensinnäkin mun mielestä täällä yksi väärät miehet tähän haastatteluun. Pitää olla ne neljä, joka oli veistä peli koko muu. Että ihan oikeasti nyt mulle saa riitä tähän. Te saatte kirjoittaa ihan mitä tahansa, mutta mä haluan tietää, mitkä niiden tuomat, mitä niitä vaaditaan, että ne pääsee tuomareksi? Missä se linja nyt on? Miten me treenataan? Mitä me pitää tehdä niin kuin treenissä, että me saadaan, mennäänkö me kovaa, mennäänkö me löysää, vai mitä me tehdään sieltä kentällä? Se meidän peli menee ihan sekaisin, alus loppuun. Ja kun niille ei saa sanoa yhtään mitään, ja sitten ne ei tiedä itsekään mitä tekee. Jos linjamies näyttää tuonne, toisen näyttää toiseen päin. Mä en tiedä kuka valitsee niitä, mutta saa herää nyt vähän mukana tässä touhussa, että tästä tule mitään järkeä. Mun mielestä taas, mikä se raja on? Maali, mä syytän tuomari. Tähän mennessä mä sanoin, että mä en voi syytää tuomari, koska me ei menetä pisteen sen takia. Se lähti siitä, se antoi sen vapaari. Eka mieti, joku 5 sekuntia, annaks mä vai ei. Sitten mennään tuonne, sitten se pysäyttää peli vapaari. Sitten puolustetaan, Mehu sai pääväliin kulmaa ja sitten siihen tulee maali. Jos meitä vaaditaan jotain niin kuin A-lisenssi, B-lisenssi, mikä se onkaan, pro, kaikki, pitää niiltäkin vaatia jotain. Mutta pelillisesti en mä ole yhtä tyytyväinen, että eka puolen aika mun mielestä pelatti erittäin hyvin, valitsi sen peli, toinen jakso vaan. Mulle ei oikeasti, mulle meni täysin hermot siihen tuomariin, mä en pysty enää keskittyä siihen meidän omaan peliin. Se on niin huono, niin kamala. Ja mä oon sitä mieltä, niin olisi pitänyt olla täällä istuja, antaa sen pelistä mitään kommenttia kuin me kahdesta. Ja sitten jos me yritetään keskenään, kun tulla juttelemaan, ne hyökkää siihen meidän kimpossa. No,
avustava tuli väliin. Meillä oli ihan järkevä, tai ei mä nyt järkevä, mutta yritettiin keskustella ihan niin rauhallisesti. Avustava tuli ajo tilanteeseen, että se on lipusta päällä. Se oli ehkä uhkava tilanne vielä. Otetaan pelaajien kommentit tähän tietysti tuomareista tai pelistä, niin Jani, aloita sinä, minkälainen peli oli pelaajan näkökulmasta? No vaikea alku, että Honka tuli hyvä prässin alku ja päästi, kun se tuli pelaa oikein prässin niin läpi täältä pois ja pelattiin ehkä vähän hölmästikin alussa, että tavallaan niin kuin, jäätti tavallaan prässin alle ja niin kuin vähän kerättiinkin verta niin sitten, että olisi meidän pitänyt sen kentän niin kuin hippata, että lähdetään vähän ehkä suoraviivaisemmin sitten niin kuin kauko siitä. Niin kuin se tai sen prässin alta pois, mutta sitten oli selvää, niin puolellakin juteltiin siitä, että ei mitään. Että vastustaja, jos tuossa kielisi noin paljon, niin noin kovalla prässillä, niin ei jaksa koko peli ja jatketaan vaan ja kyllä se pikkuhiljaa kääntyi. Mutta toka puolella me oltiin parempi toka puolella pelissä ja koko ajan mitä peli eteni, niin enemmän saatiin painetta ja paikkoja. Ja tartutuksen jälkeen me oli vielä niin paljon voittaa peli. Kiitos. Otetaan vielä Henri sun kommentit tähän. No komppaa siinä, että alku oli aika kokonaisuudessa täysin meidän. Pelattiin kauttaaltaan fiksusti hyökkäyksen puolustussuuntaan ja me alettiin välillä rakennella hyvin hitaat hyökkäyksiä, kun oli paikka, niin mentiin vähän nopeammalla suoraviivaisemmin ylöspäin, mutta niin kuin, pystyttiin välillä pitää palloa hyvin ja vielä vaihtaa niin keskäyvälle Lahden alueen puolta, mistä saatiin sitten hyvin hyökkäyksen ja hyvä pressin kautta se maali. Saan puolustussuuntaan, Lahti päässyt pelaamaan selustaan ja kun ne haki Rafaelille palloa tai siihen meidän linjan eteen, niin yhtä kahden tilan tukottuna päästiin puolustamaan eteenpäin. Pois vaaralliset alueelta. Lahti ei päässyt kovin vaarallisiin edes niin hyökkäystilanteisiin ekan puolelta. Mitä kävi tokoreksi? Se on ollut meidän ongelma aikaisemmin. Ja tuntuu, että niin välillä me onnistutaan, välillä ei. Passi voidutaan mielestäni liikaa, meidän täytyy kasvaa hirveästi. Meidän syöttöpelaaminen. Koska se olisi just silloin, kun sä väsyt, niin tärkeämpi pitää pallo, josta perässä ja puolustaa, niin silloin me sitten niin liian helposti annetaan pallo. Voisi me tehdä liian vaikeita ratkaisuja, koska meidän täytyy kasvaa, syöttöjen vaikeusasti kasvaa. Ja tänään se sitten kostaa, että me liika puolustumme enemmän tavalla myös niin perässä. Me saatiin muutama hyvä vastahyökkäys, joku läpi on myös pari hyvää keskityspalloa, mutta peli oli ihan täysin meidän kontrollissa ja niin kuin se on hölmömmästä luovuttaa pallon ja pelaaminen väsyneenä pois, koska se on just se keino, millä sä pystyt välttämään sitä lisäväsymistä ja sitä, että etäisyydet kasvaa ennestään. Koska meistä ei ollut puolustettukaan niitä käytettömiä. Me ollaan ne parhaat paikat tuli etäisyyden jälkeen, kun me ei ole pitänyt todeta, että meidän peli ei enää toimi. Tai just nyt ennen maalita, että peli ei nyt toimi, että ollaan tiivinä ja sitten yritetään sitä kautta saada enemmän syöttöä mennä, kun ollaan ihan levällään ja niin kuin, tästä kautta puolevat olisi ratkaisuja. Meillä tulee nyt 12 peliä puolentoista kuukautta, niin meidän on niin kuin pakko oppia tästä. Muuten tulee tosi vaikeita toisiin puoleen kuin jatkossa. Kiitos. Toimittajat, kysymyksiä pelaajille tai valmentajille? No se, tosta, mitä Henri sanoi, niin miten sä oot ottanut huomioon tämän tokan puoleen ja väsymyksen? Että miten saisitte pidettyä sitä palloa enemmän ja ottaa huomioon tämän, mitä puhut? Kyllä me ollaan puhuttu jo aika tiukaan pelissä. Mä sanon puolueen ajan, että mä siihen, kun on liian passiivisia välillä ja helpoin syöttää, kun ei ole mitään prässiä, mitään 4-5 metriä syöteimiä omille. Niin. Ja ollaan puhuttu aina sitä, että me prässitään hyvin, mutta sitten kun me saadaan pallo, meidän pitää pystyä pitämään vähän pallon vähän pitemmällä. Se on se meidän hetki, tai se aika, sit, kun me oletaan henkilö silloin, kun meillä on pallo. Mutta toinen jakso ei oikeastaan toiminut varmaan yhtään, että vähän liike jää niin kuin vajaaksi ja kaikkia. Tietysti nyt tilanne on se, että meillä on hirveästi vaihtoehtoisia pelaajan materiaalia ja leveys, niin pakko jaksaa vetää ne kaikki samat ajat. Ihan mielellään muutamalla kaverilla on antanut vähän kuina, mutta ei voi mitään, mitä minä tappelen niitä, millä asia, mikä sulla on.